No niin, terve! Tämä oli tosi jännä ja opettavainen kokemus, että paljon sai vahvistusta tietysti niille asioille, mitä on niin kuin pään sisällä miettinyt, että mitä tässä laulutekniikossa tapahtuu, mutta sitten paljon uusia asioita opin niin kuin tuosta hapenottokyvystä ja levon tarpeesta myös, että tosi niin kuin hyvä tutkimus omasta ja artistin lähtökohdasta käsin. No yllättävää tietysti se, kuinka tarkasti se tietysti nuo mittari näyttää sen, että mitä tuossa esimerkiksi kurkkulaulun tekniikan tai laulutavassa tapahtuu. Että se vaatii esimerkiksi tuplasti enemmän happea kuin normi puheäänen tuottaminen ja sit nähdä sitä omaa ääntä siinä niin kuin graafisena elementtinä, niin se on tosi niin kuin havainnollistava se, että näinhän se on. Että se niin kuin vahvistaa sit sitä omaa kokemusta, kehollista kokemusta siitä niin kuin visuaalisessa muodossa. No, kurkkulaulussa käytetään semmoisia taskuhuulia, mitkä meillä on täällä kurkussa, semmoiset vähän niin kuin lisäänihuulet tai sellaiset, mitä meillä monella on esimerkiksi, tai meillä kaikilla on kehossa se, että kun me yskitään tai röhitään, niin siellä kuuluu semmoinen matala ääni. Ja sitten kurkkulaulussa sitten treenataan niitä niin kuin äänihuulia ja otetaan ne käyttöön niin, että ne saadaan sitten soimaan tämän normipuheäänen niin kuin rinnalla. Ja silloin siitä puheäänestä tulee oktaavia matalampi. Ja se on tosi niin kuin kiehtova niin kuin ominaisuus kehossa. Että ja sitten se luo niin kuin myös sitten mielikuvia niin kuin ja musiikin tekemiseen ja musiikin tuottamiseen niin kuin aivan erilaiseen sitten lopputulokseen. No harjoittelemalla ja siinä varmaan tärkein on se, että on niin kuin kiinnostunut äänen muodostustavoista. Et meillähän on yllättävän usein niin kuin käy silleen, että me opitaan joku puhetapa ja niin kuin me opitaan muutkin tavat, elämäntavat tai mitkä tahansa. Ja elämäntapoja voi muuttaa ja omaa puhetapaa voi muuttaa ja omaa laulutapaa voi muuttaa. Että mä esimerkiksi aloitin tuossa reilu 10 vuotta sitten tämän kurkkulaulun ja en mä sitä ennen tykännyt laulaa ollenkaan tai niin kuin käyttää ääntäni. Et mä olin instrumentaalihaitaristi. Ja en juurikaan puhunut mitään, vaan soitin vaan haitaria. Ja sitten kun mä aloin tätä omaa ääntä niin kuin kehittämään ja harjoittelemaan, niin sitten mä löysinkin sieltä ihan erilaisen niin kuin tavan olla ja elää ja tuottaa musaa. Että kyllä kaikilla kannustan kaikkia niin kuin aina miettimään ja niin kuin haastamaan, että mitäs kaikkea sieltä meidän kehosta löytyy.